On taas aika laittaa kovat kaulaa ja kovat piippuun, sillä ilmassa on suuren kirjallisuusjuhlan tuntua. Varjo Varjo Finlandia 2022. Sponsored by Vastaneraada. Tuttuun tapaan ensin esitellään nämä 6 Finlandia-kilpailijaa ja sen jälkeen laitetaan ne parhausjärjestykseen ja katsotaan kuka voittaa. Mä oon tehnyt Varjo Varjo Finlandiaa tänne kanavalle nyt muutaman vuoden henkilökohtaiseen faseeni. Vie vähän pidempään ja täytyy sanoa, että tänä vuonna oli kaikkein kovin kattaus, mitä mä nyt oon näet lukenut. Et siinä mielessä erittäin kovatasoinen onnistunut vuosi. Ei ollut mitään semmoisia outouksia, niin kuin se Tatu ja Patu-sarjakuva tai semmoisia unohduksia, että oho, tämä Kepler 6.2 onkin tosi merkittävä sarja, pitäisi jotenkin muistaa tätä ja nostetaan tästä niin kuin tokavika osa tänne skabaan mukaan. Kaikki on korkeatasoisia. Tosi paljon kuvitettuja teoksia tänä vuonna, mikä on aina kiinnostavaa. Toinen kiinnostava juttu on se, että tänä vuonna oli useita alunperin ruotsiksi ilmestyneitä kirjoja, kun yleensä tuntuu, että täällä on vaan se yksi kiintiöpaikka niille. Siinäkin mielessä ihan poikkeuksellinen, mutta hyvällä tavalla vuosi. Mutta se toisaalta se korkeatasoisuus vaan alleviivaa sitä, että miten järjetön tämä kisa on, koska nyt meidän pitää käytännössä laittaa vastakkain joku Rasikoskisen Pudonneet, jossa käsitellään tämmöisiä helppoja aiheita, kuten elämän tarkoitus ja sattuman vaikutus ihmisen elämään. Ja sitten kuvakirja, jossa tyttö syö puuroa. Niin eihän tässä ole mitään järkeä. Nämäkin olisi periaatteessa pitänyt laittaa 4 eri kategoriaan. Siinä olisi niin kuin ne nuorten kirjat, sitten ne alakoulukirjat ja sitten niin kuin ne lasten kuvakirjaosuus. Ja sitten se on vielä niin se tietokirja niistä muurahaisista, silläkin pitäisi olla oma kategoria, kun myös aikuisten tietokirjoillahan on oma Finlandiansa, mutta valitettavasti näin ei ole. Tietysti voidaan argumentoida jälleen kerran, että onko mitään järkeä laittaa 2 taideteosta ylipäätään toisiaan vastakkain, mutta sentään aikuisfinlandiassa ne kaikki kirjat on teoriassa kirjoitettu henkilöille, joiden aivot on samassa kehitysvaiheessa. Mutta valitettavasti kirjasäätiö ei halua tehdä montaa kategoriaa lasten ja nuorten kirjoille, koska sit olisi outoa, jos niissä kaikissa ei olisi samaa palkintosummaa, ja sit se olisi paljon rahanmenoa, toisaalta ne ei halua heikentää brändiä tekemällä tosi montaa eri Finlandia-palkintoa, ja myös yleisön kiinnostus vähenisi, jos niitä olisi liikaa, kun lasten ja nuorten ja jossain määrin Tieto Finlandiakin jää sen aikuisfinlandian jalkoihin. Joten valitettavasti näillä nyt mennään. Mutta pidemmittä puhetta mennään esittelyihin. Katja Pargum, kuvitus Jenny Lukander, muurahaisten ennätyskirja. No, tää on kuvitettu tietokirja muurahaisesta, ei mun oo tästä ihan hirveästi enempää esiteltävää. Tän tyyppisiä ötökkätietokirjoja tulee tosi paljon. Tää erotuksena siihen, että on itse asiassa kuvitettu kuvituksella eikä valokuvilla, mikä oli kiinnostavaa. Sillä pystytään tekemään erilaisia juttuja kuin pelkästään valokuvilla, mutta harvoinhan lasten tietokirjat nyt on pelkkää valokuvaa. Oikein asiapitoinen, toimiva. Jos tykkää muurahaisfaktoista, niin tää on kirja sulle. Sofia Schanfrö, kuvitus Amanda Schanfrö, Kirahvin sydän on tavattoman suuri. Vega asuu kaksin isänsä kanssa. Äidin kohtalosta ei ole oikein tarkkaa tietoa. Sitten se hengailee paljon isoisänsä kanssa, mutta eniten se viettää aikaa mielikuvituseläintensä kanssa. Ja niitä on siinä määrin, että sitä isää vähän hirvittää. Se isä ei oikein tykkää niistä. On tarinan alussa vähän mysteeri, minkä takia. Mutta sitten isä rupeaa käyttäytyy vähän oudosti. Se alkaa hengailla semmoisen pelottavan naisen kanssa, joka vaikuttaa joltain jäänoidalta tai muuta, ja se levittää sitä kylmää kaikkialla, ja Vegalle tulee hätä. Onneksi se saa semmoiselta Nelsonilta, joka on kanssa samassa koulussa, niin apuu, ja sitten lähtee ettiin Vegan äitiä, koska se varmaan pystyisi pistämään kampoihin tälle jäänoidalle, ja sitten katsellaan, että miten siinä käy. Upea hieno kuvitus. Kulkee sen tarinan rinnalla tuonne mielikuvitusolennot henkiin, visualisoi ne, erittäin näyttävä, erittäin hykärryttävä paketti, jota oli oikein ilo lukea. Saara Kekäläinen, kuvitus Reetta Niemensivu, Valpuri ja vaarallinen aamupuuro.
Valborin pitäisi saada aamupalaa, mutta ei oikein maittaisi. Mut isä on vähän sillä, että nyt kyllä syöt, ja sit Valborin rupeaa fiilistelee, että mitä jos se puuro onkin joku avaruuden olento, tai mitä jos se puurolla on tosi kylmä, pitäisikö se laittaa mikroon lämpiä ja muuta tämmöstä. Tää on mielikuvituksen riemuvoitto. Kelaillaan vähän, että mitä kaikkia kierroksia sieltä lasten päästä löytyy siinä vaiheessa, kun pitäisi tehdä jotain, mikä ei oikein huvita. Kuvitus tosi hauskaa, värikästä. Vie meidät hyvin sinne Valborin maailmaan. Tarina sinänsä aika perusmeininki, mutta tosi toimivaa, koska kaikki lapset jossain vaiheessa ei halua syödä mitä pitäisi, vaikka se olisi ollut just parasta ruokaa eilen. Clemens varmaan viihdyttää monia lapsia ja vanhempia, mutta toisaalta kertoo myös tärkeää sanomaa siitä, että olisi ehkä ihan hyvä syödä, vaikkei aina maistukaan. Reetta Niemelä, kuvitus Katri Kirkkopelto, Mustan kuumaajatalo. Saimin isä on eläinlääkäri ja ne ostaa uuden, sen ränsistyneen majatalon eläinklinikaksi ja alkaa kunnostaa sitä. Mutta se puutarha on vähän jotenkin outo ja siellä pyörii muutenkin kummaa väkeä ja yhtäkkiä Saimi tajuaakin, että hetkinen, nämä on jotain keijuja ja peikkoja ja muita menninkäisiä. Sen isä ei oikein näe niitä eikä usko niihin, mutta sitten Saimi kyllä uskoo ja näkee. Ja sitten se alkaa sotkeutua niiden ongelmiin, koska kun ihmiset tuhoo ympäristöä, niin näillä kaikennäköisillä luonnon taikaeliöillä ei ole paikkaa mihin mennä, joten ne tulee tänne Mustankuun majataloon. Valitettavasti siinä vastapäätä katua on semmoinen huvipuisto, jonka on ostanut joku uusi salaperäinen guumestari-niminen tyyppi. Ja sillä on ilmeisesti pahat mielessä näiden taikaväen suhteen ja sitten saa nähdä miten käy. Sarjan aloitus, joten mitään lopullista ei vielä tässä tapahdu, mutta kovaa mennään eteenpäin. Tässäkin upea kuvitus tuo hyvin ne mielikuvitusolennot henkiin sieltä. Kirkkopeltohan on tuttu monille esimerkiksi niistä mollikuvakirjoistaan. Sopii semmoinen unenomainen murretuilla sävyllä tehty tyyli näiden erinäisten olentojen kuvaamiseen. Tosi hykerryttävä, tosi hyvälle paperille painettu kirja, jota oli mukava lukea. Marissa Rasikoskinen, Pudonneet. Ian ja Elias päätyy saman brittiläisen kadun varrelle. Ian on asunut siellä koko elämänsä. Elias tulee sinne Suomesta, koska sen biologinen isä on kuollut ja se ei tiedä siitä isästä mitään, mutta se on perinnyt sieltä talon. Ja nyt se tulee ottaa sinne vähän happea, sen kasvatti isien holhoomiselta. Ja sitten näiden nuorten tarinat kutoutuu jotenkin mielenkiintoisilla tavoilla yhteen. Ja sitten siellä kadulla heiluu myös semmoinen pelkällä K-kirjaimella itsensä nimennyt henkilö, josta kukaan ei tiedä oikein mitään, mutta se etsii jotain. Ja sekin sotkeentuu siihen kuvioon. Ja sitten tässä on kaiken näköistä eksistentiaalista pohdintaa. Tämä pitää hyvin otteessaan, tarjoaa kiinnostavan mysteerin ja paljon hyviä kysymyksiä, joita jokainen joutuu elämänsä varrella pohtimaan. Ellen Strömberg, mehän vaan mennään siitä ohi. Manda ja Malin on kavereita, ne pyöräilee joka paikkaan. Ne asuu jossain pikkukaupungin laitamilla, peruskoulu on kohta lusittu läpi. Jotain räväkämpää elämänmenoa vähän kaipaisi, sitten ne iskee silmänsä pari vähän vanhempaan jätkään ja yrittää piirittää niitä, mutta sitten se homma ei mene ihan kauhean hyvin putkeen. Toisaalta siellä on yksi omanikäinen tyyppi, joka on ehkä kiinnostunut Mandasta, vaikea sanoa. Yhtäkkiä elämä meneekin aika sekaseksi ja vaikeaksi, mutta onneksi isosisko auttaa, jos nätisti pyytää. Tämä on tämmöinen slice of life nuorisokuvaus, jota aina tarvitaan. Mutta erittäin hyvin toteutettu semmoinen, joka vie fiilisteleen sitä viimeisten peruskoulukuukausien jurnuttamista ja sitä, että millaista on odottaa, kun elämä muuttuu tai sit ei ehkä muutukaan ja pääseekö sitä asuun New Yorkiin isona vai ei, kuka tietää. Ja sitten varsinaisten sijoitusten kimppuun. Kuudessia. Nyt sä oot siellä sillä, että mitä ihmettä, mitä Pudonneet voi tehdä vikalla siellä, sehän on aivan loistava kirja. Niinhän se onkin. Se on ehdottomasti paras näistä kirjoista, mutta koska kirjallisuuspalkinnot ei ole ikinä parhausjärjestykseen laittamisia,
pelkästään, siihen liittyy aina politikointia, kaikkea muutakin tämmöistä. Ja minä henkilökohtaisesti, vaikka tässä on tämmöistä Leikki Finlandiaa teenkin, olen sitä mieltä, että jos on jo voittanut Finlandia-palkinnon, ei pitäisi päästä enää ehdolle, joten sen takia pudonneet jää vikaksi tässä skabassa, koska mun mielestä Rasikoskisen ei olisi pitänyt enää päästä ehdolle, johtuen siitä, että vaikka tämä onkin tosi loistava kirja, niin se rahallinen summa, mitä sä saat siitä, on niin iso, ja myös se status, ja se, että kuinka paljon se Finlandia-voitto antaa sulle niin kuin lisää pelimerkkejä diilata kustantajien kanssa, on niin merkittävä, että mun mielestä se pitäisi varata vaan niin kuin kerran kullekin kirjailijalle. Koska kuitenkin kirjailijoita on niin valtava määrä, ja loistavia kirjailijoita on vähemmän, mutta silti aina enemmän kuin pystytään palkitsemaan, että mun mielestä se pitäisi laittaa se hyvä kiertämään, eikä aina palkita näitä samoja. Tietysti se, että saa ehdokkuuden, ei tarkoita, että voittaa, mutta Aikuisten Finlandia siihen oli todella pitkään kirjoittamaton sääntö, että siellä ei näkynyt niitä samoja. Sitten lopulta Puu Karppelaan voitti. Siitä oli jonkun verran kritiikkiä ja ylipäätään keskustelua silloin aikanaan. Toki tästä on nyt jo se melkein 20 vuotta. Ja sinänsä on tietysti perusteltu, että jos joku on niin käsittämättömän hyvä, niin kuin vaikka Rasikoskinen on, että miksi sitä sitten pitäisi evätä se mahdollisuus päästä mukaan kisaan, koska jos sä vaan oot niin hyvä, niin eikö sekin ole väärin sitten, että sä et voi kilpailla enää sen yhden voiton jälkeen. Ja kyllä tämäkin on validi pointti, ei siinä mitään, mutta koska mä edustan tätä toista koulukuntaa, mä en halunnut nostaa sitä tässä nyt ylemmäs, mutta joka tapauksessa Pudonneet on todella loistava, että siinä toimii about kaikki ja se on vaan tehty niin hyvin, se on hallittu, se on tarkkaan rakennettu, siinä on yllättäviä käänteitä, mutta ne ei ole siellä itsensä takia, vaan ne palvelee sitä tarkoitusta, se on tosi syväluotaava, se on mun mielestä huomattavasti parempi kuin se Auringon pimeä puoli, jolla Rasikoskinen itse asiassa voitti sen Finlandian silloin ekan kerran. Saa nähdä, miten tässä nyt käy. Mä en olisi henkilökohtaisesti yllättynyt, jos Pudonneet voittaa sen varsinaisen skaban, mutta saa nähdä. Mutta toivoisin henkilökohtaisesti, että joku muu voittaisi, koska se vaan olisi niin paljon kivempaa sille voittajalle. Mutta totta kai se on kelle vaan kivaa, vaikka sen olisi jo voittanut. Sitäkin olisi kiva itse asiassa tutkia, että mitä mieltä nämä jo voittaneet Finlandia-palkitut on siitä, että kustantajat lähettelee edelleen niiden kirjoja sinne skapaan ehdokkaaksi, koska mä veikkaan, että siitäkin ollaan montaa mieltä, mutta sitä ei varmaan haluta sanoa julkisesti, koska se on kuitenkin kustantajan asia lähettää se kirja tai ei lähettää, ja tietysti kuka nyt haluaa kieltäytyä siitä, että sä saat 30 tonnia käteen ja niin kuin lisää sulkii hattuun, että on siinä myös ymmärrettävää, mutta tämä on tosi monitahoinen asia ja tietyllä tavalla ongelma. Mutta joka tapauksessa mennään nyt eteenpäin, että me päästään tämä kisa loppuun. Politikointi on tylsää, keskitytään enemmän siihen, että mitä nämä kirjat on syönyt ja onnistuiko ne siinä kuinka hyvin ja mikä se lopputulos sitten siinä oli. Jaettu kolmas. Ja tämäkin on ehkä vähän tylsä tapa hoitaa tätä, mutta tosiaan tässä on jaettu kolmas. Mikä kertoo sitä, että kolme kirjaa tuli kolmanneksi, johtuu siitä, että niin kuin mä sanoin, tosi loistavia kirjoja, mutta tässä oli kolme, jotka mun mielestä teki hommat hyvin, mutta sitten kuitenkaan ei tarpeeksi hyvin, ja ne kompuroi sen verran, että ei ollut mahdollisuutta päästä sinne kärkipaikalle, mutta kuitenkin ne oli sen verran hyviä, ja siinä määrin tasaisesti huonoja tietyillä osa-alueilla, että mä annoin niille jaetun paikan. Ja käydään ne nyt tässä läpi. Kiravin sydän, hieno kirja. Mä tykkään tosi paljon siitä kuvituksesta. Se on semmoista Edward Corey-tyyppistä hiilipiirrosfiilistä ja muuta. Aika tummaa, mutta ei synkkää. Tosi mielikuvituksellisia olentoja. Tosi hienoa. Kieli on upeeta, vaikka tämä onkin käännös siitä alkuperäisestä ruotsinkielisestä.
tarina toimii, se maailma on tosi mielikuvituksellinen, se, että siinä ollaan kaupungissa, joka on kirahvin mallisella saarella ja muuta tämmöistä. Mä pidin niistä hahmoista, vaikka se isä onkin täys idiootti, koska ensinnäkin se pelkää vaikka sinänsä tavallaan ymmärrettävästi niitä mielikuvitusolentoja, että on niistä huolissaan. Ja sitten se muu kuvio siinä ympärillä. Mutta se, että miten se on kuvattu, tai tavallaan se, että miten se isä feilaa täysin niin kuin selittää Vegalle sen, että mulla olisi nyt tässä tämmöinen uusi naisystävä, voitaisiko tulla juttuun. Ja sitten tässä on upeata seikkailua, tosi hauskoja juttuja. Se isoisän keksimobiili on aivan mahtava. Tämä oli vaan niin kuin kaikin puolin todella upea seikkailu. Ja sitten tässä on vielä niitä eläinfaktoja. Kirahvin sydän on suuri, mutta tässä on paljon muutakin. Sarvikuonojen maito on vaaleanpunaista ja tämmöistä. Jokaisessa luvussa on otsikkona se joku eläinfakta. Sitten se on uitettu sinne tekstiin itseensä ja sitten joku siellä väläyttää tämän faktan sen tarinan mittaan tai sen luvun aikana, mikä on hauska idea. Valitettavasti osa niistä on vähän päälle liimattu, että ne oikein luontevasti tuu sieltä, vaikka ne olisikin miten nippelitietofaneja ja muita eläinrakastajiin tyypit, niin se oli vähän sillä lailla, että tai ehkä ne olisi pitänyt olla jotenkin ne faktat oudompia, mutta jotenkin ne olisi voinut ujuttaa sinne saumattomammin, mutta sinänsä se ei nyt ollut ongelma. Se, mikä siinä on ongelma, on se, että sitten kun me lähdetään jahtamaan sitä Vegan äitiä, ja sitten se, että miten se koko kuvio, että miksi se äiti ei ole niiden kanssa, miksi se isoisä ei puhu siitä, ja koko se juttu, että miten Vega päätyi sinne isälleen, ja se äiti on jossain, ja miten se isoisä liittyy siihen ja muuta, on vaan niin kuin todella oudosti rakennettu. Koska siinä on niin paljon, mikä niin kuin ei vaan toimi järkevästi. Ja sitten se on vaan niin kuin sillä ohitettu ja toivotaan, että lukija ei niin kuin kysele liikaa. Mutta perinteisesti mähän kyselen aina liikaa, joten niin kuin mä näin välittömästi sen läpi, että nyt tässä on menty vähän tälläin, että halutaan, että nämä hahmot on tietyssä asemassa tämän tarinan alussa, että tämä tarina voi lähteä liikkeelle ja mä ymmärrän, että matka on jälleen kerran tärkeämpää kuin se päämäärä, mutta mun mielestä niin kuin ne saumat olisi voinut kätkeä vähän paremmin, koska se on just semmoista tasoa, että no miksi se Vegan isoisä ei sitten niin kuin ottanut selvää tästä ja tuosta asiasta sen jälkeen, kun oli tapahtunut nää ja nää juttu, ja sitten se vastaus on, no sen takia, että se isoisä, mennään eteenpäin. Niin sitten kun se on tuommoista, niin mun mielestä tässä olisi ollut tosi monta tapaa tehdä tämä niin, että se ei ole semmoista niin, niin kökköä se meininki. Joten sen takia, että tällä ei ollut mitään mahkuja päästä sinne kärkipaikalle, koska tämä pomppaa vaan siitä muusta laadusta niin paljon. Että vaikka se loppuun mun mielestä sinänsä olikin tosi mahtava ja tämä on tosi vallottava kirja, niin jäätiin nyt kolmannelle siellä tällä kertaa. Jaettu kolmas ja... Toinen jaettu kolmassia kirja on Mustankuun majatalo, joka myös kärsii näistä vastaavista ongelmista. Se maailma on hieno, Saimi on ihan jees päähenkilö. Tässäkin on vähän hölmö isä, mutta ei yhtä paljon kuin siinä Vegalla. Ja se koko keiju, hiisi, peikkosysteemi toimii tosi mahtavasti. Se majatalo on kiinnostava miljöö. Sitä lukee tosi mielellään. Tykkään siitä kuvituksesta tosi paljon, niin kauan kuin siinä on kuvattu kaikkea muuta kuin ihmisiä. Mä en ole ihan superfani siinä, että miten kirkkopelto piirtää ihmiset. Se on sellainen vähän naivistinen tyyli, mikä sinänsä on linjassa kaiken muun kanssa, mutta se ei vaan iske muuhun, vaikka ei siinä teknisesti mitään vikaa olekaan. Outoa tosin kuvituksessa oli se, että minkä takia jotkut kuvat on värillisiä ja jotkut mustavalkoisia. Varmaan painokustannuskysymys. Myös vaan se tietynlaista tunnelmaa, eikä siinä ole sinänsä mitään vikaa, mutta se tuntui vain välillä aika satunnaiselta. Mutta joka tapauksessa kuvitus oli mahtavaa, se rakentaa hyvin sitä tunnelmaa sen tekstin kanssa. Ja sitten tämä on niin kertakaikkisen loistava, paitsi aina silloin, kun tämä muistaa, että hei, tämä on vähän tämmöistä niin satumeininki, seikkailugenre, ja tässä pitäisi olla joku eeppinen pohis. Ja sitten se Goo-mestari
on vaan niin kuin aivan käsittämättömän turha pahis. Me ei opita siitä käytännössä mitään. Se vaan on semmoinen niin kuin paha tyyppi, koska se on paha ja muhahaa. Ja sitten niin kuin aina kun siinä on niitä pahistelujuttuja, niin sitten siitä vaan niin kuin katoaa kaikki puhti siitä tarinasta. Etenkin kun se jossain puolivälin tietämiltä ja niillä paikkeilla on erikseen semmoinen lyhyt luku, jossa ne pahikset vaan pahistelee, koska niillä ei oikein ollut mitään tilaa siinä tarinassa. Ja sitten sekin vaan tuntuu tosi päälle liimatulta. Ja mun mielestä tämä olisi toiminut niin paljon paremmin ilman niitä pahiksia, kun jo se on tosi iso ongelma, kirjan mittainen ongelma, että siellä on niitä luonnon tuhoa pakenevia taikaolentoja, joita sitten Saimi jeesailee ja oppii tuleen toimeen niiden kanssa ja muuta tämmöistä. Ja niin kuin mä ymmärrän, että se olisi ollut eri kirja, se olisi ollut vähän eri genreä ja niin kuin ei siinä mitään, ei saisi arvostella kirjaa semmoisena kuin se haluaisi olla, vaan semmoisena kuin se yrittää olla. Kyllä se pahis on vaan jotenkin niin unohdettava ja tuntuu niin, niin kuin jotenkin jälkeenpäin lisätyltä eikä ainakaan kunnolla rakennetulta. Toki tämä on sarjan aloitus, joten ehkä siihen saadaan vähän lihaa luiden päälle siihen myöhemmin, mutta loppupeleissä niin kuin mih. Etenkin kun sit siinä oli semmoisia vähän niin kuin sormusaavetyyppisiä niin kuin pahis tavallaan niitä satuolentoja, jotka oli tosi karmivia myös kuvituksen puolesta. Ja sitten niin kuin siellä olisi voinut olla myös niitä pahisolentoja, jotka olisi tuonut jännitystä ja ongelmia siihen tarinaan ilman, että siellä on se joku tyyppi. Ja sen takia tälle ei ollut mitään saumaa päästä korkeammalle sijoitukselle, koska aina kun tämä noudattaa niitä genrensä konventioita, eli tuo sen pahiksen siihen, niin tämä vaan alkaa haukatuttaa. Se oli erityisen ärsyttävää, kun mä just luin sen sarjakuvan Kuonokamut, joka pyörii vaan sen ympärillä, että siinä on niinku koulutyttöjä, jotka ulkoiluttaa koiria, ja sitten siinä ei ole mitään muuta. Sen kummempaa juonta, ja se oli mun mielestä yksi parhaita juttuja, mitä mä oon lukenut tänä vuonna. Ja mulle vaan tuli siitä niin voimakkaasti semmoinen fiilis, että miksei ole voitu heittää tätä turhaa pahista romukoppaa ja rakentaa niistä toimivista aineista tätä kirjaa. Mutta ei niin ei, saa nähdä mitä se jatko tuo tullessaan, mutta en henkilökohtaisesti kyllä niin kuin oryntäämässä lukeen sitä, kun se saapuu. Jaettu kolmassia. Kolmantena tulee sitten tämä fillarointikirja, jossa mennään vaan ohi. Tämä on siinä mielessä kiinnostava käännös. Ja siis siinä se ymmärrettää, että se on jouduttu pudottaa siitä, mutta siinä ruotsinkielisessä nimessähän on verbisykla, jossa se pyöräilyjuttu tulee läpi. Että eihän ne ole sinänsä pitää urheiluhimopyöräilijöitä, mutta se pyöräily on niiden juttu. Ja sitten niitä koulussakin vähän haukutaan ja pilkataan pyöräilijöiksi, koska ne menee aina fillarilla joka paikkaan. Sinänsä Manda ja Malin on ihan jees hahmo ja tämä on tosi toimiva nuorisokuvaus. Tästä tulee jotenkin semmoinen niin kuin tosi nuoruuden fiilis, että ei ole vielä niin kuin selville, että mihin päin ollaan menossa, mutta suuri unelmoidaan. Olisi kiva saada jotain fiilistelyä ja statusta tässä hetkessäkin, mutta toisaalta tuntuu, että on niin kuin hyppäämässä kuiluun, kun peruskoulu päättyy kohta ja sitten on hakenut lukion, pääseekö sinne, ei voi tietää, pääseekö paras kaveri, ei voi tietää. Tässä on tavallaan sekä loppumisen että alkamisen fiilistä, ja sellaistahan nuoruus tosi monessa kohtaa on. Nämä hahmot on kirjoitettu hyvin, niiden välinen sanailu on kirjoitettu hyvin, ja se toimii tosi jees. Valitettavasti mun mielestä se alku oli tosi pitkäpiimäinen. Voi olla, että ehkä mulla oli huono päivä, kun mä luin sitä alkuun, mutta mun mielestä vasta siinä niin kuin puolen välin tienoilla, sit kun ne harhautuu sinne yksin bileisiin, niin tää lähtee kunnolla rullaan. Sitä ennen tämä on vähän semmoista niin kuin liikaa fiilistelyä ehkä, tai semmoista niin kuin peukaloiden pyörittelyä. Ja sitten se, mikä mua tässä rupesi ärsyttämään pidemmän päälle, mitä mä en ollut itse asiassa miettinyt aikaisemmin, mutta on tosi usein tämän tyyppisten kirjojen genressä nähtävillä, että sitten kun sä rupeat niin kuin himoitsemaan sitä jotain vanhempaa tyyppiä, niin paljastuu, että se on vähintään aivan jäätävä kusipää tai jotain pahempaa, se vaan jotenkin rupesi ärsyttää mua tosi paljon. Mä oikein tiedän, minkä takia. Ei mulla sinänsä ollut niin kuin mitään ihmeellisiä kiinnostuksia siihen, että se Manda olisi nyt päätynyt sen Matiaksen kanssa yhteen. Mutta sitten mä rupesin niin kelaa, että se on tosi tosi yleistä. Että sitten se vanhempi ihastuksen kohde ei olekaan sitä, mitä on toivonut. Ja no, harvahan ihmiset on. Mutta
Tietenkin se oli mun mielestä hassu, etenkin kun se oman ikäinen ihastus, kiinnostus on sit paljon kunnollisempi tyyppi, niin sit se ärsytti mua. Sinänsä huvittavaa on myös se, että kääntäen spefissä yleensä se menee niin, että jos sulla on joku 200-vuotias vampyyriheilo, niin se on täydellinen herrasmies, mutta sitten sun oman ikäinen tyyppi onkin ihan jäätävä sovinisti tai muuten vaan niin kusipää. Että se on kiinnostava genre-ero tässä. Mut joo, tää oli mun mielestä ihan toimiva. Että jos haluaa tämmösen realistisen nuorisokuvauksen, niin kyllä. Kyllä tähän kannattaa tarttua. Mun mielestä oli oikein hyvä, toimiva. Mut niinku, en mä tätä kuitenkaan rakastanut. Toisaalta on helppo nähdä, että joku tykkää tästä paljon mua enemmänkin. Mutta tällä kertaa nyt ei päästä tämän korkeammalle. Toinen sija. Tämä vaan toimi. Mun mielestä tätä Valpurin seikkailua puuron ympärillä oli hauska seurata. Tämä oli toimiva. Tämä oli mun mielestä niin kuin henkilökohtaisesti vanhempana koin, että tämä oli realistinen kuvaus hyvin epärealistisista meiningeistä. Siinä puuron ympärillä käytiin avaruudessa ja kaikkea muuta tämmöistä. Mun mielestä se kuvitus on värikästä, ilmeikästä, tosi hauskaa. Tämä käsittelee tosi tärkeää aihetta. Henkilökohtaisesti mä olisin toivonut, että sen maistamisen sijasta tässä olisi syöty se koko puurolautanen, koska tässä ei käsitelty niinkään uuden ruoan maistamista, vaan sitä, että puuro on saatu maittaan tänään, koska nyt on vaan niin kuin semmoinen päivä ja tähdet on väärässä asennossa, niin mun mielestä olisi ollut enemmän jees, että Valpuri olisi lopulta vetänyt sen koko puuron naamarinsa, eikä vaan maistan. Toisaalta se, että saa pienen ihmisen edes maistamaan, voi olla joskus kovan työn takana, että siinä mielessä pisteitä realismille, ettei menty niin kuin liian pitkälle tässä hommassa. Kaiken kaikkiaan mun mielestä isoin ongelma oli lähinnä siinä, että oli aika pitkä. Joten voi olla, että kaikki lapset ei oikein innostu tästä tai kyllästyy puolivälissä. Sinänsä voisin kuvitella, että ainakin eka lukukerta menee hyvin, tässä on niin mielikuvituksellisia juttuja. Mutta pidemmän päälle mä voisin nähdä, että ei ole semmoinen kirja kuitenkaan välttämättä, mitä luetaan miljoona kertaa just sen pituutensa takia. Toki hyvin lapsi- ja perhekohtaista, ei siinä mitään. Ja se huumori on aivan loistavaa. Tuossa on kaiken näköisiä niin vitsejä erinäistä keittokirjoista ja kirjallisuusviittauksista. Ja mun mielestä niin se Franz Safka oli niin käsittämättömän hauska läppä, että mua hävettää, kun mä en ole itse keksinyt sitä. Ne oli vaan todella ratkirjamukkaita viittauksia aikuiselle, jotka on varmasti kuitenkin myös hauskoja lapselle, mikä on aina tosi iso plussa. Mutta koska tänä vuonna oli niin kova skaba ja niin kova taso, niin tällä ei nyt päässyt pidemmälle. Ensimmäinen sija. Muurahaistietokirja voitti tänä vuonna puhtaasti sillä kriteerillä, että mulla ei ole tästä mitään negatiivista sanottavaa. Tämä ei ollut mitenkään niin kuin tajunnan räjäyttävin ever, mutta tämä tekee tosi hyvin sen, mitä se tekee. Tietysti tietokirjan laittaminen vastakkain fiktion kanssa on tosi hölmöä, kiitos kirjasäätiö. Mutta kokonaisuutena tämä on mun mielestä tosi hyvä ja on tosi jees, että tässä on tavallaan vaan niitä kuvituskuvia. Ja mä tykkään siitä kuvituksesta tosi paljon, se on ilmeikästä, hauskaa. Mutta tavallaan voi olla ötökkäkammosia sekä lapsia että aikuisia, jotka ei halua nähdä niitä lähikuvia kaiken maailman niin kuin tartuntaleuvoista sun muista murhaisista, jolla on niin kuin naamassa kaksi talikkoa sun muuta, niin siinä mielessä se toimi tosi hyvin, että siinä oli sitä kuvitusta. Se olisi ehkä voinut olla vähän värikkäämpää, en tiedä, mutta se on nyt tavallaan enemmän kiinni siitä, että millaista se preferenssi on sen kuvituksen suhteen. Mun mielestä tämä toimi tosi hyvin. Sellaiset maanläheiset värit sun muuta, tosi paljon informaatio muurahaisista, että jos sä dikkailet ötököistä, niin ehdottomasti kannattaa tarttua. Ja sinänsä se ei ole tämän kirjan vika, että se mikä tämän tavallaan kirjatyypin ympärillä pyörivä ongelma on se, että meillä on aivan liikaa ötökkätietokirjoja suhteessa siihen, mitä kaikkia muita tietokirjoja tämän ikäisille tulee. Sillä että joo, ne on tosi haluttu ja luettu, mutta niitä on silti paljon yli saturaatiopisteen. Että siinä mielessä olisi ollut kiva, että olisi kertonut jostain toisesta aiheesta. Mutta jos sinulla nyt on muurahaisfani, muurahaisasiantuntija, niin totta kai se tekee kirjan muurahaisista, niin se pitää ollakin. Tämä oli mun mielestä erittäin loistava, toimiva kirja, joka vetoo moniin lapsiin ja miksei vanhempiinkin. Tosi kiinnostavia faktoja,
murhaisia on aivan käsittämätön määrä. Ja ihmiset varmaan korkeintaan ärsyttyy niistä, kun ne tulee ehkä keväällä sun kämppään pyöriin. Ne on tosi kiinnostavia hyönteisiä. Tää kertoo lisää faktoja, mitä sä voit enempää pyytää. Korkeasta tasosta huolimatta, tää oli ehkä vähän tylsä vuosi johtuen siitä, että kaikki oli niin samantasoisia. Oli vaikea laittaa niitä järjestykseen. Mua kiinnostaa tosi paljon, että mitä virallinen valitsija tänä vuonna valitsee. Saa nähdä. Sitä odotellessa voi nyt fiilistellä ja mennä lukea jotain näistä, jos rupesi kiinnostaa, jos et ole vielä lukenut. Yhtä kaikki, jos ei muuta, niin joukkopaheksutaan kirjasäätiö, joka pakottaa näin erilaiset kirjat samaan kilpasarjaan, missä ei ole mitään järkeä, mutta ei me tulla koskaan näkemään mitään parempaakaan. Mutta nyt vaan mennään jännittämään, että kuka sen voittaa. Toivon, että sen voittaa joku, joka ei ole vielä voittanut. Mutta ainakin tässä sarjassa meni se kenelle tahansa, se menee todella loistavalle kirjalle. Joten ollaan iloisia siitä. Ja nyt vaan sit fiilistelee ja odottaa, kuka voittaa.